lähdetään kattoon Häkäslompolon puolelle Jounen kaupasta vähän evästä ja lähdetään patikoimaan. Sitten lähdetään nousemaan Pirun kuru ylöspäin. Pieni breikki tässä kesken kaiken. Kyllä siinä kaverilla on tullut vissiin vähän hiki, että... Ja on kyllä munkin lippis aika paljon saanut. Toi on kyllä aina yhtä rankka nousu. Ei sitä muistakaan kuinka rankka se on. Ja... No niin, oikein paljon tervetuloa mukaan tänne meidän reissuun. Ollaan tosiaan täällä Ylläksellä nyt ensimmäisenä. Saavuttiin justiinsa tänne Ylläsjärven puolelle ja Lapland Hotel Sagaan. Ja tässä meillä on ihan kiva huone täksi yöksi. Tämmöseltä näyttää täällä. Tosiaan tästä olisi tarkoitus mennä tänään tsekkaa vähän Pirukurua, patikointireittiä ja sitten huomenna jatketaan matkaa Pallakselle ja siitä sitten Kilpisjärvelle. Mutta ollaan täällä nyt tää ensimmäinen yö ja ulkona 25 astetta ja aika lämmin sää, mut mahtava olla perillä ja tää on aina hyvä hetki. Tehdään pieni room touri tässä samalla nyt kun ollaan. Täällä on joku koivet. Ei ne kuulunut tähän huoneeseen mun mielestä, mutta saatiin kaupan päälle. Tämmönen ihan perushuone ja parveke tässä ja hyvät näköalat sitten tonne. Kondolit on tuolla ja vessa on ihan perus tämmönen mukava. Morjesta, morjesta. Ja suihku löytyy tietysti ja sitten tietysti tuo pönttö. Mutta tosiaan, eiköhän me tänne olla tultu vähän ulkoilemaan, niin lähdetään ulos kattelemaan, minkälainen sää ja minkälaiset reitit täällä on. Kyllä, sää on kuin morsia. Kyllä on hyvät säät, ei oo totta. Vähän piti sataa täällä säätiedotuksen mukaan, mutta ei kyllä ole sateesta tietoakaan nyt. Nyt lähdetään kondolilla katsoa tuonne Ylläksen huipulle vielä, kun se on hetken aikaa auki. Ja katsotaan minkälaiset maisemat siellä on ja sitten mennään katsoa sitä Pirunkuru. Sanovat, ettei me enää ehitä kuin ylös, että olisi pitänyt sitten jalan tulla alas. Niin katsotaan, jos me huomenna mennään käymään sitten tuolla ylhäällä ennen kuin lähdetään sinne Pallakselle. Mut lähdetään katsoa nyt Häkäslompolon puolelle Jounen kaupasta vähän evästä ja lähdetään patikoimaan. Ja siinä mennään. Ei ainakaan toistaiseksi ole yhtään hyttysiä täällä tai muutakaan. Kiva tämmönen viileä tuuli, niin varmaan vähän ajaa niitä pois. Niin justiin kun mä sanoin, että ei ole yhtään hyttysiä, niin kyllähän niitä nyt heti alkoi tulemaan tässä sitten. Ei olisi kannattanut vissiin sanoa ollenkaan. No, eiköhän me selvitä. Vähän offia pintaan, niin katsotaan auttaako yhtään. Kyllä mä luulen. Sitten lähdetään nousemaan Pirun kuru ylöspäin. Tonne päin. Mennään katsomaan minkälaiset maisemat sieltä löytyy. Kyllä se alkaa tuntumaan jo tässä vaiheessa aika kovalta tää, vaikka tää ei edes pahin osuus vielä. Viime kesänä tosiaan käytiin kanssa tää sama reitti ja lämpimät muistot siitä kuinka raskasta se oli viime kesänäkin. Mut nyt on vielä lämpimämpi ja enemmän näitä hyttysiä, niin vähän enemmän haastetta vielä. Pikku hiljaa päästään korkeammalle. Ei auta kun jaksaa mennä eteenpäin. Ja tästä lähtee tää mukavi osuus sitten. Tämmöstä kivikkoa pitkin kävelle. Huhhuh.
pieni breikki tässä kesken kaiken. Kyllä ottaa voimille. Ainut positiivinen asia tässä on nämä maisemat ja tää hyvä tuulenvire, mutta kyllä on muuten tosi tosi kuuma. Ja hiki valuu niinku silmiin ja nenää pitkin ihan kuin virtais joki tossa ottassa ja selässä. Kyllä täällä on ehkä vähän liian lämmin tämmöseen nousuun, mutta kyllä me loppuun asti vedetään. Tosiaan ton verran vielä noustavaa ylös ja sieltä vielä jatkuu reitti ja mä näytän kuinka paljon me ollaan nyt tultu ja mitkä maisemat tästä kohtaa on jo aivan huikeet. On kyllä uskomattomat maisemat. Siinä näkyy, en tiedä onko toi kellustapuli vai mikä tossa edessä ja takana sitten yllästunturi ja kesänkin järvi on tuolla sitten ja ylläs tuolla ja tossa on joku muu tunturi siinä edessä. Noin paljon ollaan tultu. Kyllä siinä kaverilla on tullut vissiin vähän hiki, että lippis on kyllä entinen tämän jälkeen ainakin saanut omat suola-annoksensa. Ja on kyllä munkin lippis aika paljon saanut hikeä pintaa. Et kyllä täällä on sen verran lämmin ja aika rankka nousu. Kylläpä se otti taas koville. Voi huhu. Toi on kyllä aina yhtä rankka nousu. Ei sitä muistakaan kuinka rankka se on. Ja nyt me päästiin oikeastaan toi pahin osuus tosta yli. Ja lähdetään kääntyy tonne suuntaan sitten kävelee. Viime kesänä mä kävin tuollakin päällä vielä, missä tuolla. On nyt mä luulen, että mä en jaksa sinne lähteä. On sen verran kuuma ja koville otti tuo äskönen nousu tuolta. Mut joo, kyllä pirun kuru on nimensä veron. Se on pakko sanoa. No niin, pieni paussi ja jatketaan matkaa. Vähän syke tasaantunut, niin jaksaa taas mennä. Päästään vähän tasaisempaa ja tämmöstä niin sanotusti mukavampaa reittiä menemään. Päästään tänne tunturin päälle, eikä hytty, se ei muutakaan täällä, niin kyllä kelpaa. No niin, pari kilometriä jäljellä tätä meidän tämän päivän patikkareittiä ja nyt kävelen tätä mettäosuutta, mikä on viimeinen osuus tässä nyt tonne autolle. Ja hytty sitten on tehnyt comebackin, koitetaan selviä takas tonne autolle ilman sen suurempia puremia. No niin, auto näkyvissä, semmonen kevyt 8 kilometrin lenkki me vedettiin tossa ja kyllä toi alku oli aika rankkaa toi pirun kuru, mutta toi loppu oli tommosta tasasta ja ihan mukavaa kävellä. Nyt mennään autolle, mietitään vähän mitä syödään ja mitä keksitään tän illan aikana vielä. Huomenna tosiaan sit lähtö Pallakselle ja katsotaan sitä, jos sinne Ylläksen huipulle mentäis vähän tsekkaa maisemia kanssa, mutta täällä on kyllä aivan uskomaton sää tällä hetkellä. Aurinko paistaa, lämmin on. Hyttysii kyllä vähän ja noita ampiaisia parmoja tässä pyörii välillä, että pitää juosta niitä karkuun, mutta ei sovi valittaa. Oh, meidän pelastus. Noniin, saavuttu takas tänne hotellihuoneeseen. Nyt kimpsut ja kampsut vaihtoon. Lähdetään käymään tuolla kylpyläosastolla ja saatiin pöytävaraus tehtyä tuohon ravintola. Oikeastaan ainut ravintola enää, mikä on auki tohon aikaan. Et saadaan jotain ruokaa, koska alkaa olla aika kova nälkä ja sitten ei tiedä seuraavien päivien oikeasti ruokailusta, että kuinka hyvin me saadaan syötyä. Niin ihan kiva, että saadaan tänään vielä kunnon safkaa. Mut nyt vaatteet vaihdetaan ja puikkarit niskaan ja polskimaan vähän. Ah.
tosiaan käytiin tuolla kylpemässä, tuolla kylpylässäkin vielä ja oli hyvät poreet. Poreammeissa oltiin hetki, kunnes tultiin sanoa, että nyt menee pulju kiinni, että saunaa ja suihkuu ja poistukaa, alkaa hyvät. Ei siinä mitään, ehdittiin olla kauemmin, ehdittiin olla 10 minuuttia. 10 minuuttia, mutta pääasiat oltiin. Nyt vähän odotellaan, että saadaan toimeen pöytävaraus voimaa ja mennään syömään hyvät safkat sinne ja jatketaan huomenna matkaa. Tosiaan, mutta tähän on hyvä päättää tämä ensimmäinen osa tästä meidän matkasta. Kiitos, että olitte mukana, kiitos, että katsoitte. Muista olette ehdottomasti kanavan tilauksia, jos et ole kanavan tilaajaa. Ja nähdään seuraavassa osassa. Se on kiitos ja näkemiin. Morjes!